No niin, kamera kiertää maailmaa. Ollaan tultu Jyväskylään, kulttuuripaja Trombille ja juhlistetaan tällä viikolla meidän yhteisen kirjan Minun kulttuuripajan loistokasta tulevaisuutta ja hohtavaa nykyisyyttä. Meillä on tällä hetkellä lukemaan saapunut tänne ystävä ja kylänmies Ossi Valkio, joka on täällä Jyväskylässä vaikuttanut tässä nuorisokulttuurikentällä hyvinkin monipuolisesti ja monialaisesti. Mä itse luonnehtisin Ossia ehkä sanomalla, että Ossi on minulle edustaa tällaista toivon, ilon ja naurun suurlähettilästä. Ja semmoisessa roolissa hän on täällä meille tänään päättänyt lukea pienen pätkän tästä meidän loistokkaasta kirjasta. Ole hyvä. Kyllä, naurun lähettiläs, kyllä. Hei, mahtavaa olla täällä. Mä sain Panulta tätä minun kulttuuripajani kirja ja mä selailin tätä. Ja niin kuin tässä aiemmin jo vähän porukalla puhuttiin, niin basistit jää aivan liian pienelle huomiolle. Jos rumpali olisi yksin bändissä, niin jäisi aika ohueksi, jotenka nyt basisti komppaa. Olen Olli-Pekka ja toimin Helsingissä Niemikoti-säätiön kulttuuripajan Elviksessä luovan kirjoittamisen ryhmän vertaisohjaajana. Ryhmä kokoontuu kerran viikossa ja on yksi suosituimmista ryhmistä. Meillä on netissä blogi, jossa voi julkaista kirjoituksia ja ottamiaan kuvia. Kulttuuripajan nuoret ovat voineet myös äänittää tekstejä studiossa, joista he ovat saaneet CD-levyjä. Lisäksi pidämme aika ajoin kirjallisuuspiirejä, joissa voi esitellä haluamansa kirjan ja kirjailijan. Aloittaessani ryhmien vetämisen olin liiaksi ohjaaja tai opettaja. Monilla nuorilla on vastustusta koulumaisuutta kohtaan. Kun nuorille annetaan vapauksia ryhmän puitteissa, tulee ryhmästä paljon toimivampi. Vertaisohjaajalle painottuu enemmän vertaisen rooli. Paras tuntemani vertaisohjaaja sanoi olevansa kuin basisti, joka vain komppaa taustalla. On ollut hienoa huomata luovan kirjoittamisen ryhmän kehitys. Aloittaessani vuosia sitten oli ryhmässä parina kertana vain yksi nuori. Nyt mukana on yleensä aina yli 10 osallistujaa. Pari nuorta on julkaissut esikoisrunokokoelmansa, yksi novellikokoelmankin. Ainakin 4 kirjaa on nyt työn alla. Julkaiseminen ja menestys eivät toki ole itse tarkoitus. Jotkut pitävät kirjoittamisesta tuomatta tekstejään esiin. Kirjoittaminenkin on vapaaehtoista, sillä aina ei kaikilla juttu luista. Vertaisohjaajana voin olla tukena antamassa ideoita tai vain juttuseurana. Läsnäolo, kohtaaminen ja tunnelmien jakaminen ovat ryhmän merkityksellisintä anti. Jotkut pitävät mielenterveysongelmista kärsiviä keskivertoa älykkäämpinä. Siitä en tiedä, mutta herkkiä he ovat ja kenties poikkeuksellisen empaattisia. Ehkä se on sitä tunneälykkyyttä. Herkkyys on valtava voimavara kulttuurin tuottamisessa. Tuntojaan voi tulkita muun muassa musiikin, kuvataideiden ja kirjoittamisen kautta. Itseluottamus ja usko omaan tekemiseen ja tulevaisuuteen kasvavat rakentavan ja positiivisen palautteen saamisen myötä. Olen tavannut kulttuuripaja Elviksessä ehkä noin 300 18-35-vuotiaista mielenterveyskuntoutujaa. Näppituntumalta arvioisin, että opiskelu- tai työpaikan saaneita on heistä noin 1/3, joista enemmistö opintoihin siirtyneet. Opintojen ja työelämän myötä käyneet kulttuuripajalla harvenevat ja saattavat loppua. Kutsun sitä positiiviseksi poistumaksi. Tulokset ovat merkittäviä niin nuorten hyvinvoinnin kuin syrjäytymisen ehkäisemisenkin kannalta. Olen nähnyt monta menestystarinaa itsemurhan partaalta, masennuksen syövereistä kohti tervettä arkea. Joskus jopa muusikon, kuvataiteilijan tai kirjoittajan uralla. Ehkä jopa basisti. Koska basisti on bändin selkäranka. Yes. Näin. Kiitoksia.